Onks tässä syytä, miksi te ette lähtis kerää useammalta äijältä niitä stäkkejä? Se konsumee sen. On se buffi päällä, että tapatte shieldin. Niin se resettaa sen timerin siihen. Joo. Eli periaatteessa me tarvitaan vain yksi. Mun ei ikinä pitäis käydä hakee niitä useampaa periaatteessa. Jep. Just Okei. No niin, Mä tommoinen. Mä en tiedä pitääkö ne laittaa tuohon laivaan ne jutut. Mun mielestä nyt ulkopuolet ottaa kyllä on ehkä hiljaa. Joo, Eli ei oo infoa. Joo, mä oon vähän samaa mieltä. Nyt on... Jos tulee uutta infoa, niin sitten... Kun nää doget varmaan pitää tappaa, niin sit on aina Joo, se kaikkein, kulma sieltä taivaalta. Mä menen No tänne kuulostaa vasemmalle. kyllä semmoinen. Joo. Lähden ajamaan sitä, ja sitten me yritetään saada kaikki muut auki sillä aikaa. Ja tämähän tästä. Jos sä menet sen luo, niin sit saa kästää sitä. Nyt sä lähdet päällä. Tää saa topi. Okei, mä oon hakemassa. Matkalla. Lokavat tää oikeet sillä tavalla. Mä saan täältä keski auki. Keski on nyt auki. Jos sulla lähemmäs tää ajatus. Se ei haluu tulla kyllä. Mä saan aktivoida sen. Joo, hyvä. No toi kolahtaa kovaa. Hyvä RS Trufle Connection, nice. Joo, no niin kaikki auki. Pitäisikö mun lähteä ajamaan yhtä niistä jo samaan aikaan? Vai onko se edes mahdollista? Mä en tiedä, se voi olla, että se griffaa meitsin, kun mä lähetän Niin, se voi olla. Sun pitää ehkä defone tohon laivaan sitten. Okei. Tai en mä tiedä. Tai ehkä ne pitää vaan tappaa kaikki. Mä veikkaan, että se on vaan tapa kaikki. Okei, nyt mulla on se buffi. Kato. Okei, mä Joo. tulen sinne. Mulla on äijä. Ota se, joo siitä. Done. Hengiltä. Toi behemotti jo. Yes. Mä saan tästä refreshin nyt mun tota buffia. Mä ajattelin, että oh no. Joo, sä voit mennä vetämään jo nuutte. Ei mut kun mulla on se, mä vetetään vaan niitä äijii. Okei, fine. Täällä edespäin. Täällä on mulla on. Joo. Mä ammun näitä muita. Mä songaan sulle. Okei, kilpi alhaa. Kilpi alhaa. Yes, mä saan siitä Behemotti resetin. taas. Yes. Tää Seuraava äijä. Mulla on Lisää ton. nuutti tässä mulla on. Jep, se mennään ottaa chargea. Done. Hengiltä. Katsotaan. Yes. Kuoli. Saa Ja nää uuden antaa sitä... refreshin. Munkin Gathering Shadow nousee, kun mä käyn niissä puuleissa sen jälkeen. Joo. Ehkä se on, että tarvita täyteen ne. Oliks tässä, eihän tässä ollut mitään mihin voi depoida? Täällä on, mulla on kaksi. Joo, mä annan sen. Saako sen? Joo. Tää vitos behemotti, mä kyllä... Yritän vaan poweraa näiden läpi. Jep. Ollaan Seuraava tässä ihan vieressä. yli puolen väliin. Läpi. Saaks sen? Nice. Rodassa, Helsing. Se on kuollut jo just. Jep, se kuoli. Pitää saada tehtyä special bricki jostakin. Tää alhaakin on pihimotti. Näyttää spavnaavan niinku Borderline loputtomasti. Niin on, mä luulen, että me saadaan vaan toi Gathering Shadow vaan täyteen ja sit se on siinä. Mä nyt pelaan hetken henkeä. Mä en uskalla ultaa, kun mä pelkään, että mä menetän ton ability. Lisää vaan, kaikki Nyt punaiset iso näyttää. behemotti! Täällä näin, tappakaa tää, se on salee tästä. Glorious, Keskellä. Joo. Mä oon siis 1 HP ihan jatkuvasti, kun nää kaikki ampuu mua. Laita hiilit sulle. Mä oon viikkenaan se. Mulla on songi. Mun Gathering Shadow ei ole täynnä sitten. Sun pitää... Ei pitäis olla väliä, se on vaan se stack, millä saa revittyä. Okei, onks se tässä? Okei. Mä en tiedä, tää on toinen Glorious behemotti. Mulla on muikku. Joo, paskaks vaan. Tää on kyllä kolmansa mennyt jo melkein. Se on weakness. Mä oletan, että niitä on kolmas sit siellä toisella puolella jo. Jep, Niin mäkin 50 ootan. sekkaa. Sit mä ammun. Mä menen kattoo sitä. Juokse kans. Siellä oli 1v1 joo. Jep. Mulla loppuu ammut kyllä just. Appaa primary, jos ei oo niinku Axel mitään. Joo. Mulla on miekko, mä pelkään, että vaan räjähä sitä. Voi olla, että Tää... kaikki vaan siellä mitä löytyy. 26 sekkaa. Ai, resaan. Jep. Tää... Behemoth Fortis mun luona, mutta tää on vissiin feikki. No mut niitä... 15 sekkaa. Onko se viimeinen? Pitäis kaikki tappaa.
Voi olla. Mulla on se Sioni. Mulla on niitä. Fortis. Takki. Done! Ei, näin Nice! helppoa se on, näin helppoa se on, näin helppoa se on, näin Näin helppoa se on. helppoa se on. Mikki hiiri. Come on. Right? Ei mennyt edes lähelle. Ei ees, ei ees. Ei edes lähellä. Stopper. Se Ace Protector näyttää ihan Okei, vitun mulla on huonoja seksikältä. uutisia. Mä voin kertoa teille. Kuu ja se Jep, tökkäsi se vaan Alvarin tuli pois. takas. Se legit kirjaimesti Sen ei droppas pitäisi mapilta se hyppää bossi. sinne alas. Jep. Jep, sen pitäisi hyppää sinne seuraavalle Ihan platformille ja vitu se vaan uskomatonta. putosi. Ihan vitu uskomatonta. Mä rakastan näitä sun Go Rumbles. Kabale juttu. No, tää on hyvä pikku. Tosiaan räjätä mun persettä auki. Veikkaat näistä taemmista. Kyllä se jotain aina huitaa ekana kun... No mulla on. No, jos me saadaan tommonen damage. Kuuntele. Niin säästä sen Nova Bombikin Säästä Nova. siihen finaliin. Joo, ihan kaikki. Mä säästän Nova. Hyvä huuto. Se meidän damage oli tossa hyvä Tää on tää ruutti eka tää huone. Mä voidaan vaan huoneen vaikka. Tarvis vaan niitä stackkejä. Onks siellä äijä? On tässä huoneessa. Bossi on täällä huoneessa. Ai näet ottaa näkään. Siinä se on, nyt se räjähtää. Se teleportaa sun taakse. Se ei räjähä. Okei. Sinne buhvelit on. Yhden buffin tarvii vielä. Sieltä Täällä. näyttäis olla. Tulee kai. En mä sinne juoksemassa hakea niitä. Täällä on uutti. Nyt täällä. Noin, nyt mä sain buffit. Ne tulee ne Sionit siellä käytävillä. Voit pari on siellä niinku huoneiden sisällä, mut sitten loput on Joo. käytävillä. Mulla on Harrow's Decree. Yksi hoidettu. Mä menen midiin. Joo. Tai siis midihuoneeseen. Ei sulla oo se buffi nyt. Ei vielä. Täältä saa sen. Siellä varmaan tulee sädiä siellä huoneessa. Vittu mikä jätkä. Yritti vittu. Mulla vittu expire tää buffi varmaan tässä. Saat tolta. Oi mä sain sen. No, ei kun siis expirea sitä. Et se ei mene ihan nollaan. Ja tää on tehty tää midi-huone. Nice. Mä Se on menen enää tökkiin tätä vikaa huonetta jo. Ei kun se oli siinä jo, okei. Se oli siinä vissiin joo. Joo midi vaan. Joo mä hoidin vaan Joo. suria. Fucking clean. Mä otan tän puolen, tän... Bossi keskellä, roka. Räjähtääkö okei? Räjähtää. Räjähtää. Lähtöpuolen. En kuolekaan. Ei Smoke siinä. jumper. It's so easy. No. Ei. Kato vaan. Täällä on koili. Ota tää nyt. Op! Kun mä sain se koili. Okei, täällä on pönttöstä aukio. Pönttö. Täällä on pönttöstä aukio. Se menee depsiksi siellä just. Menee okei depsi. Hyppäs depsi loada. Mene depsi. Heitä velli jo. Traktoreissa on. Tarvii ne orbit siitä nimittäin niin. Aatrella. Ai niin Song of Flame päälle ei voi pikappaa orbeja. Vittu. Oh my god, mä botchasin tän. Oh! Teleport behind you! Velli loppuu ihan just. Done. Riittää taas. Mullahan ei ollut surgea tossa päällä, koska Song of Flamessa ei voi pikappaa niitä orbeja. Varokaa se menee takas tai ehkä räjähtää pois sieltä. Okei, mulla on täys buffi päällä. Tässä Mä on pääsen. milloin. Mulla on mä menen tänne eka. Ota tää eka huoneen. Ei vittu, mä en päässyt. Okei. Fuck. Toi on refresh move. Äijä halaa tätä ovea Tuu mautua. päässä. Mä oon tää keskihuoneen summissa, mä yritän vaan päästä täältä pois. Mä modifaan. Tää huone done.
sulla hoidossa Jalmari se huone? No on tää tapat nää äänit ainakin tästä nyt. Okei, no mä hoidan tän. Mulla ei oo buffia, mä oon aika suolisella tänne. Tarvii yhden stackin, mä saan buffin mä tulla, että... Mut mä oon kyllä 4. Mulla on stacki, mulla on stacki. Öö. Mulla on stacki. Tuo viikahuone Mulla on 4 Agrius-ammoa. Pakko farmaa, pakko farmaa. 6, joo, ihan pikkusen pitää farmaa. On siinä parempi vaan laittaa tää pää. Nyt räjähtää se takahuoneessa. Mä hoidin. Kaikki huoneet hoidettu. Hyvä duuni, hyvä duuni. Paljon tehokasta. 4. Ota vaikka ammofarmi tässä. Joo. 6 panosta Agriusta. Mulla on 4. Oh vittu tästä sitä. Täällä on britti nais. Ei täältä yli spawnaa AD. Joku on tässä. Mä menen tonne midiin. Jep. Joo. Täällä on midissä ainakin AD. Täällä on hyvin prikkejä. Bossi tulee tänne keskelle nyt. Voi räjähtää. Magea tää on. Räjähtää. Räjähtää. Otetaan yhden brikin mä oon. Tuu tänne keskihuoneeseen, mä veikkaan tänne spawnaan, ettei oo yhtä paljon kuin sit. Joo, tänne tulee Yes. mobsuja. Mä oon aika hyvissä. Mä oon Okei, mä oon mun pöntö auki. Pöntö auki mulla on. Räjähtää ehkä backroomissa. Joo, katella vähän. Joo. En tiedä räjähtikö, mutta... That's Kom one. hit. Vittu se on kyllä autista, että se tippuu tolleen näin. On. Se on ihan hauska juttu kyllä. Mulla on 14. Ja puolessa välissä brikkii sitten. Mulla on 12, se nyt riittää rapake. Kuolin melkein. Mä metään koilille beittä. Mä tuun kans. Olemme depsi valmiit siis. Tää ei oo depsi vielä. Mun puolesta joo, mut yksi juttu vielä pitää tehdä. Siis mä oon depsi Täällä on valmis pönttö, joka- pönttö mulla on. Mä saan yhden brikkin. Vittu! Joo, ihan fine. Älä peittäs tänne kun mä oon eri. En peettä. Se on sitä päällyttä. Mä oon kyllä valmis depsiin. Okei, nyt putos. Okei. Depsi alkaa. Okei. Okei. Joo. Follow. Nyt on surke. Missä se on? Hyvä on. Velli loppu varmaan. Mennään makeen. Joo. Älä novaa. Joo, mä säästän novan. Ja mieluiten sitä Räjähtää. Ja Agris nyt nollas. Joo. Tähän on pakko saada paikallaan maksimi. Joo. Puolessa olisi. Shadow. Kulukko auki jostain. Hyvät nää musat No. tässä kyllä. Jos ootte kuulla yhtään. Onko törkeä hyvät? Vitun pervat. Jalmerilla. Sipsi on niin. Ei, fuck. Missä mä Siellä kysyin? tosiaan Siinä edessä on kyllä yksi puule. Mä hoidan tää huoneen. Nice. Mä lähden tonne eteenpäin. Mä tuun Jiren to me. bossi täältä. Joo. Tässä on yksi puule maas kanssa. Basically free. Eiks tää ei doppaa Mä oon puolella? hoidettu tää huone. Doppaa näistä näin. Lukee mut. Ammo Tarvii yhden. Mä oon ihan vitu huoneessa Agrius ammas. Sama. Mitä vaan. Tää- Mun mielestä jos tää Danceri tässä ei pitäisi olla kunnon kiire. Ja tässä Se on on tässä tässä ei varmaan huoneessa. ollenkaan Mistä mä oon? Time and Rage. Niin. Mulla on saa refresh jostain. Tästä, ihan mun luonkin. Se räjähtää siitä. Laita se siinä. Joo. Joo, mä laitan yhden vielä päälle, että tää on huono hoidettu. Jep. Onko se huone hoidettu? Nutti. Tää on hoidossa. Ei oo, ei.
Joo, Mä hoidan. Se on tässä huoneessa. Joo. Se on jossakin rajalla. vähän. eikö toi Ihan keskellä, ihan Päällä. keskellä. Sori, se meni tästä paskas läpi. Se meni sit seinän läpi tietenkin. No. Ei jätä. Yksi demo face. Okei. Onks teillä miten kamaa? 11 7 aktivispanosta. aktivispuntia. Mä saan revive. breaking ihan kohta. Mulle ei, Ei. mut eiks teillä oo? Mulla ei oo. Suutilla on. Ei oo. Mulla meni just vika. Okei. Ei. Ei saa kuolla. Ei kuole. Varakka. Huonees. Rähtä! Rähtä! Räjähtää. Hyvä. Nyt Ei, mä oletus on aina, että se tulee seinään Voin läpi. mennä depsiin. Joo, se Joo. aina Saa klippaa kyllä. seinän läpi. 8 ei tuu tiputan tästä riittää. yhden 8 ei tuu pattion. riittää. Tää vähän varmaan. Joo, 8 ääniä. Varokki. Tiputaan tähän alaskaan. Joo, kiitos. Saanko oman breakin? Siinä on peritty. Tossa on vielä lisää. Mä peittaan tähän seuraavaan pönttöön. Mulla on 11. Okei, se on nyt yksi juttu enää, niin se depsi alkaa sitten. Molemmat pöntöt on Joo. käytetty. Ihan vitun Jatkakaa vaan varmasti sit aamufarmia. se räjäksää. Jatkakaa vaan mun farmilla. Mulla on 12 aktivisammoa nyt. Se on Kimi perässä. Mä oon 15 ja mulla on brinkki tossa vielä. Varo Kari, jos se räjähtää, niin kohta. Joo. Mä oon varovaisin. Se on Kimi perässä. Mun mielestä voi mennä depsiin kyllä nyt. Tuleeko se riittää? Paljon Kimilla on. Riittää 12 ampua, kyllä se nyt riittää. Meillä mä aktivoin tää. Ammu jollain muulla vähän siihen alkuun. Joo. Mulla on vielä brinkki tossa maassa. 13 ammua, 13 ammua. Joo, se on fine. Ja mennään vaan. Full ammo. Okei, kore mulla on. Tää Ei mennyt. Nyt meni. menikö? Meni. Kyllä mä... Nyt meni kyllä Nova. Mä ammun pelkästään mä ammun... Mä saan sitä mun songin siellä loppuun. Se vittu molestaa mua. Mä en tiedä vahinko sen Novaan kyllä, mut... Tuu pois sen. Ihan fine, me saadaan tätä. Mulla on ihan vitusti Faces. ammoa siihen. Joo, hyvä. Finally. Tosi hyvä. Okei, ladatkaa aseet, kattokaa kaikki readiksi. Ai vittu, mun ei Joo, ois pitänyt mä muuten otin wellaa. Mulla ei oo wellia Ei tähän. mitään, mä oon full Scorpius? aktivis, joo varokaa vittu. Aika Varakaa niin. Tää vielä 2. Okei, yli. Nyt lähti Okei, kaikki. depsi alkaa. Missä Se on tää mulla on. Kiinni on traktori. Hyvä. Paukuttakaa. Hyvin pysyy siinä. Näin on! Kiitos. Näin on, Let's näin go. on, näin on, näin on. Tää ei pitänyt olla näin vaikeet. Ei pitänytkään, mutta ei se mitään. Okei. Mulla on seuraava bossi about tiedossa. Hyvä, hyvä. Eikä tästä Se- tulee Mulla on kans iso Respawn osa siitä. Limited. Taas vielä enemmän. Kyllä tää on hyvä. Oota. Kränkkää sitä hogia. Sisi. No joo, ehkä me mennään vaan. Mä mietin vaan, että olisiko mä saanut lisää granaattia. Se reidiät meille tähän ei siis tarvii. Ei vitus. Mä väärä loadoutin. Ei haittaa. Missä on se yksi? Tää on ihan vitun kriittistä, että saa nää kaikki saa tästä. Niin. Saa suoraan tän logisen. Sitten oikealla on... Vasemmalla on 2 näitä Mä tuun. Yksi päätti hypätä pois mapilta. Ja mä oon apprentice. Kova tahti. Mä lähden etsimään. En mä niinku tiedä me meni yhtä kauan ampua ne vittu visarit kun käydä frontlaan niitä. Niin, mä just mietin kanssa, et... Mä saan yhden täältä. Tää on tää Saa toisen. paskapaikassa. Mä saan kolmannen tältä reunasta. Mitä voidaan saada lisääkin? Otettu. Pitäisikö stendo?
Tendataan vaan jos... Ei mä tarttisin yhden, mutta en mä tuu saamaan sitä mistä. Joo. Helvetti. Koska muu, tervo. 2 sekkaa tai joku 5 sekkaa pitää selviytyä nyt. Tulee tikulle häärys kohta. Täällä on kilvetön. Nyt lähti. Häärys. Kyllä saatana hyvä, että sulla on tois niput noihin käsiin. Putoa niput ja sitten pempisiin. Tää on oikeesti tää Something on aika decent. Mä en oo tehnyt yhtään brikkiä sit vielä, kun mulla oli väärä loadoutti, niin mulla oli vaan pelkät sulket tikkaamassa koko ajan. Mä oon kinetikaan moita niin paljon, niin mä... Mä oon yhden päässä. tässä. Mä kutitellaan. Kädet. No hyvä. P-Didi. Mä oon master. Sen. Punainen tässä. Nice. Ois keskimmäistä. Tahti on hurja. Se on hurja. Keskimmäistä en mä olikaan ottanut sitä. Nyt tulee laaseria. Mä voisin ottaa sen, jos Nyt se loppu. Lopetti sen. Voi lähteä kiipeilemään. mä otan tätä keskimmäistä suoraan. Saadaan ihan vitu pitkät Avoin. stendot, niin ylös ehtii. Tästä yli saakin selit. Päädäänkö tästä ylös? Maybe. Ei. Ei. Mä No tein ihan vitu tää on- loputtomaan ajan. Joo, ehkä me heitään just silleen ylöspäin. Mitä me stroukkaa tästä? Ei, kun sä menee ihmiset kun ampuu sen vikan. Joo. Siis... miten ne ylös pääsee vittu? Kato vaan, et sulla oli lopussa buffi tai meillä on kakas. No melkein vittu mä hankin mun uunteen toppi, et voi vetää ylös tonne. Ei. Op. Oo. Ehkä mä hän. Ampuko joku toi vitu Ilon sopa. kabali tossa, joka... Joo, mä ammun sen. perseeseen? Joo, mutta on joka kerta. Se on se sama kaveri aina kun mä menen tuolle legit. Se on toi äijä. Se ei siis, se on vittu periksi antamaton. Backshot. Pekka. Backshot babaa. Ammuttiinko keskimmäinen? Ei vielä. Boys are slacking and lacking. No. Tulee brikkiä heti kun Yli tulee kädetkin. Heti. Kädet tulee jo samoin. Kädet tulee muuhun. Se on se bombo laitteessa sen vieressä. Se ei kuollut. Otetaan se saatana. Mä tarviin nyt jonkun uhrin, että mä voin tehdä siitä brikin. Mä aloin kiitää Ne tulee. laser saatanoita. Tää on huonoa brikkiä, mä oon pahoillinen siinä. Ampuu mua. Tarvii lisää Joku tökkäski mut vittu Afrikkaa. Mitä? Vähili. Joo, mä selviin, mulla. Meillä on kaikki tarvittavat tuolla depsiin sitten. Joo, mut hoidetaan Tulee nyt brikki. Tuo tolpat on vähän fuck. Joo. Okei, mä swappaan nyt niinku. Toi ja... Joo. Mäkin voisin swappata itseasiassa. Tulee kot kädet. Joo, nyt on. Laitetaan... Saat sä nyt tuolta jellit. Tässä on lisää Nyt brikkiä. nyt on tolpat kunnossa. Okei, tapetaan tää ja sitten mennään depsille. Okei, vapaa Kaikki jo. Odotti. Kaikki tää. Mulla on granaattia vielä, mä ehkä venaan sen. Joo, venataan se. Joo, otetaan uusi punainen. Mua on säpätä. Mä ammun. Hoida. Hyvä. Mulla on nyt setit. Okei, Depsi. Ei, ota punainen. Vai? Punainen. Ota punainen. Se vaan niinku nyt spawnas. Joo. Tää pilaa mun elämä. Lähtii varmaan tikoon Eli- tää vielä kerran tässä. Nyt mennään. Go Deps. Mä ammun sen nyt.
Vittu se tökkii kyllä nyt. Nyt pistettiin kyllä niin paljon, että mä en tiedä, että teepis mitään. Meillä on 10 sekkaa kyllä. Mitäs tulee jotain? Loppu jo. Siis... Skippaako se siitä jotenkin? Yleensä loppu. Sitten 10 sekkaa, sit se vaan vittu loppu. No eiks niin? Joo. Eikö se riitä? Hyvin low-key. Kädet. Tuo on vähän silleen, jos mä iskisin siihen, tiiäksä, Attrition Orbs joku GL, niin mä saisin just silleen, että se jätty toisen Nova. Mä en oo varma onks mulla tossa. GGL tekee niin vitun sellaista. Tulee kädet joku. Amanovis, tää ei oo ihan... Mä lähden etsimään. Mä lähettiin kans. Tää vittu tässä on. Onks tää nyt just se vitun pinsä? Se on se vitun rasisti paikka sinne kato mennä. Vittu. Tähän shieldin sisään ei vissiin pysty välttämättä ampuu. Hilppa mua vähän samalla kun mennään. Sä saat... mä lähdin eri suuntaan. Ai no ei mitään. En mä tiedä, eikö tonne. En mä ehkä ehdi kun vittu kaikki on niin Täällä hajalla. paskaa, täällä ei oo niitä vitun buffeja missään. Legit. Se despawnas. Samalla sekunnilla. Tuo, en mä tiedä. Mä saan masterit tohon loppuun ja juosta tonne, mut... Vittu dead. Mä katon mun helppeä. Kyllä. Yön fragmentin mä ehkä vairan, jos Finger. Juu. tää menee pakkiin. Mä tuun olemaan masteri saman tien. Mä oon master kannat sen. Vois tulla sen. Tee se tänään. Kädet Käsin. se lopetti. Sekin kummallisesti lopettaa nää välillä niinku Joo, se... I don't know. Koko tiimi masterilla. Vähtää. Otetaan. Mä joku ottaa varmaan Ota tuolta. miehen pois. Ei saatiin, se on joo, ei mitään. Pitäis löytää sit niitä wizardeja täältä jostakin. Vähän eskat. Täällä ei mun mielestä yksi äijä. Tässä se Tosta tuplapaskas on 4V aina. No tuolla on yksi. Noin. Onko ylhäällä joku? Mä saan täältä. Ylhäältä ei oo käynyt. Mites tää smäkin? On 0. Et sä mene stand-off. Mitä? Et sä Mitä? stand-off. Stand-off. Katsotaan vittu. Totta. Ei vitus. No joo, mä voin hypätä alas kyllä tästä. No joo, mä meen. Fuck. Joo, mä ehdin ylös se stand-off. Nice, vitu. Fucking perfect. Tarvit yli joku yhden randomin vielä sieltä. Yläkertaa totta. Okei. No toi oli ihan vitu hyvä, kiitos. Joo, se on Mä en ois ehtinyt stand-off. Sitten sä... It's fine. Tässä vika. Eiks me siihen vähkäihin katota? Meni, saatiin se keskiyttä. Me saatiin ammuttuukin se. Ai vittu, hyvin meni. Pelataan vähän toppiikin. Kädet tulee kohti. Dogreiset on meissä ei läpi. Jep. Paskon vähän brikkiä. Tomorrow, today. En mä siis... Nois. Kaksi elää traktoreista tässä minä onks. Avoimen tästä. Okei. Mua ammutaan. Auta. Se käsi siinä. Toi räjähtää. Mulla ei oo mitään noihin. Me tarvitaan se ja vielä yksi. Kädet. Ei. Miksi se kuulostaa, että sieltä tulee kädet? Leikit se. Vähän kuulostaa joo.
Mun pitää vielä tolppi laittaa kiinni, että se ei tuu vielä mikään kiire. Joo. Se on sit minun Kohde tulee ne kädet. Nyt tulee kädet. Kädet? Saat sä paskattua vielä ammoa tota? Mä yritän. Mä Joo. en halua saada millään urbea vaan. Okei, vittu mä... what the fuck. Mä rakastan fysiikkaa. Mä teen tästä. Täällä. Paku. Oh my god, mun fysiikatti melkein just sama 7 sekunnin. Tonne tuli 1 brikki. Tulee kädet ihan just. Ei vittu. Ei helvetti. Hop. Toi räjähtää. Mä lähdetään. Ja mä oon tolpat saanut hoidettua nyt. Ei swappaan nyt. Mulla ei oo stäkkejä swappaa. Mulla on. Mut siitä shield irti. Olis me niinku ready to rock and roll? Me tarvitaan 1. Eiku ollaan me ready to rock and roll. Mä vaihan setin. Ampukaa kädet. Niillä on sota vittu. Ampukaa kädet vittu. Yes. Mä vaihan nyt loadat itekin. Okei. Haluatko mennä? Mä otan nade ihan pari sekkaa. Tässä kun nää kuolee. Täällä on uusi punainen, uusi Punainen. Mä voin tehdä sen. Punaisen jälkeen heti depsillä. Mennään. Okei, nyt mennään. Tarvitaan. Otakaa vittu siinä kiinni sitä traktoria. Ei vittu, sit saattaa doppaa traktori. Smoke him! Smoke him! Veli Ihan hyvä. Ja ok. En pystynyt selviämään tosta, en millään. Joo, ei kukaan. Mäkin pääsin kuolla tohon. Eiks Toi tossa hyvää? On hyvä. Olis parempaa? On. Ota bangeri damage face vaan kaatuu tästä. Mulla ei sit yhtään näitä juttuja kyllä. Mulla on just... Tulee kädet ihan kohta. Mulla on sitä Joo, on vielä vähän, jos me ollaan ihan vitun gamereita, niin voitais varmaan tehdä vitusti orbeja tänne toiseen puolelle seinää. Ja Powerful Attractionilla kiskasta ne depsissä. älä puoli. Mutta se on ajatus vaan. Mua se ei auta, mut sua se auttaa siellä vitusta. Ok, Mä laitan keskimmäisen suoraan. Yes, hyvä. Mä lähden etsimään kans. Te saatte ihan vitu hyvin niitä. Extendi suoraan siitä. Yes, hyvä. Mä voin mennä tekee yläääjä. Alppa. Me saa sulle portaat tänne, jos on. Mä oon jo menos. Pinakse mua tossa se äijä. About. Mulle on vittu, mä en saanut se tarpeeksi tosta. Ei saatanas. Mä voin tutti hoitaa sen näin, joka ampuu sun. Mielellään jo. No nyt mulla on se masteri. Noin. Mä katois mä... Tosi hyvä. Tää on pahin vittu velho. Nää on ihan vitun vaarallisia. Niin vitun paskaa, et sä antoi mulle vähemmän sitä sinne. Me saatiin Vanha kunnon plus. Joo. On se hyvä eka. Nice. Solid. Mä pysyt ottaa siellä nyt. Käsi. Käsi. Kästää. Näissä masteriksi pääsee kevyellä kädellä tässä. Joo. Täällä tulee brickit. Mä etän vähän kiinni noita tolppia tässä samalla, niin ei tarvi niitäkään jorkata. Tää on hyvä meininki. Jätään vaan tää yli. Mä kyllä tarvii vähän heavy ammoa, mut ei kai se tuu. Joo, Kädet. Kädet. Taser. Räjähtää. Holy fuck. Tää tuli kulmat. Hyvä ilme. Tosi hyvä hieno, mitä mä oon ihan vitu appina nää vaikka kato vaan nyt. Mä saan sen. Yes, hyvä. Tää kästää. Mä en ois aika tullu, et...
Niin kästääkin. Tulee. Ollaan täällä. Olipa masterilla. Mä yritän mennä sinne ylös. Yritän mennä backiin sinne ylös. Missä otat tästä noin? Eiks niin? Portaat. Sieltä jostain. Missä ei vika ei oo? Tai siis se joka ei oo ylhäällä. Saa täältä portaat Varmaan. ylös. Jaa! Okei, me saan toisen näistä. Joo, hyvä. Mä oon meno. Perfect. Okei. Tää on niin sikon Voi ampua. Kata. Engu. Mä alan vääntelee tota brikkejä. Joo. Mä en voi tehdä tälle mitään, mulla ei mitään. Ei mulla. Niinku... Kädet. Nice, mutta hyvä. Mä tarvitsen sitä heavy ammoa ennen kuin mennään tonne. Joo, mäkin tarvii, et nyt vittu vaan farmataan paskuksia. Saatteko punaista auto? Joo, saan. Jep. Ammo. Jos mä pystyn tekemään sen. Ei. Vittu. Jostakin tulee kädet yli ja... Tulee pudonen äijä tohon backiin. Kädet mussa. Kun on punaisen, otetaan kädet. Joo. Joo. Oi. Nyt me voidaan mennä depsiin. Joo, tästä depsiä. Mulla on vielä vittu lääkki. Okei. Joo, mä Mä tarvitsen teen. ammoa kans. Breikki tulee tästä. Meni pönttöön suoraan. Yes. Vaan siis vittu sujahti sinne. Mä oon lähes varmaan, että on taas. Kädet. Mä voin ottaa. Täällä on joku brick. Kehtaako Kehtaako swappaa depsiä? Olemme sillä. Joo, mä sain jo ammuttu. Mä tarviin yhden brickin ja mulla on maksimit. Vielä Mikä tulee siis ihan kohta. granaatin kun saan backiin, niin sit mä oon ready. Mä voin tehdä Nuutelle yhden brickin vielä heti. Yli tästä. Ampuu mua. Täällä on bricki Nuute. Joo. Sitten tyyli. Olisiko niinku poutchiällit ja... Mä oon täys. Joo. Mennään me nyt. Mulla on kaikki. Tapetaan tää. Joo. Punainen tästä ilmoittaa. Tän jälkeen siis. Ja nyt vittu äijät ränkätkää. Lähtee NYT. Noniin. Menee jo. Tätä me saa. Kädet. Kädet. Hyvä näyttää. Kädet. Come on. Ampu. Se on hänestä. Siis se on. Helpoin! Anna se vitun pyssy! Oh my fucking god, mä sain mieka. Okei, soit sen jutun. Ei ku, siis ase. Siis pois täältä. Kuka on liideri? En oo ainakaan vittu minä. En oo minä. Se on... Return to orbit. Kim! Iso damage, iso nova, come on. Iso damage. Mä en 6, 2, 7, Kivi, sulla on niin iso muna. Haha, let's go. Ei oikeesti. Se Kikuli on koukospuun kokoinen, holy No mä shit, helpoin peli oikeesti. vittu. Siis vitu mikki hiiri peli. Vittu.